Joo, sehän on aikaista monottaa uomua ja viikonlopun rapulalta on tullut tuossa selviteltyä pois. Ja sehän ei nyt männy, sehän nyt ei ihan putkeen nyt männy se radiohomma, tai meni se nyt tiettyyn pisteeseen asti, mutta sitten tuli niin sanotusti blackout ja minä olin siinä sitten sammunut ja sitten oli emäntä tullut minua herättelemään. Sitten kun minä olen herännyt, niin minä olin antanut släpääriä sille. Släpääriä, eli avokämmentä. Tämä on nyt hirmu väritys alkanut, että minä olen sen nyrkillä takonut ja paskas. Ja eilen kuulin, että minä nyt on tappanut ja akka on sairaalassa ja blää, niin niin ne nyt ei pidä ollenkaan paikkansa. Mitä on niinku sattunut, eikä sillä ole jälkiä ja tosin nyt jatketaan eri teitä sitten, että ei siinä ole järkeä jatkoa, kun se on semmonen sattunut. Semmonen sattunut, vaikka nyt ei mitään vakavata oo, mutta ei siinä ole järkeä jättää ja meillä on tässä aikaisemminkin oli jo puhetta niinku erosta, mutta se nyt on harmi, että se meni näin. Sen kanssa ollaan puhuttu ja edelleen on väleissä sen kanssa silti emänen kanssa ja anteeksi anno on siltä suonut ja kelttää muutahan minä sitä en tarvii. Mulle on ihan sama, että minä ihmiset pitää minua, että se on tämmöisessä tilanteessa helppo olla korppikotka ja nokkia nyt minua, mutta kävi Matti nykää sit ja sille ei nyt maha mitään ja se ei niinku lässyttämällä se asia parane mihinkään suuntaan. Ja just tuommoiset, että ruvetaan värittämään kaiken maailman, että minä olen tappanut ja tuolla, niin ne on kuitenkin niin vakavia huhuja jo tuommoiset, että mulla on kuitenkin itsellä palloja myönti, että minä olen tehnyt näin ja toisin kuin monella muulla ja olen tehnyt virhe ja blää. Mä GoPro-mikki, sitten ajokortti ja sukat löytyi pakastimesta. En tiedä, että minkälainen blackout on ollut kyseessä, mutta ja millä tavalla minä en puolustavu, enkä pistä syys ja se sitä, että minä olin humalassa tai koita piiloa tuossa humalatilan taakse, että minä olen aina ollut kuitenkin niin sen verran suora selkäinen ja rehti, että minä sanon niin kuin ne asiat on ja mulla ei ole mitään tarvetta lähteä sitä kiertelemään. Että niin on tapahtunut ja lässyttämällä se asia ei sitä parane ja näin.